Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Tervetuloa Original Castiin. Tänään meillä on vieraana Kenneth Eriksson. Tämä on mies, jolla on takana erittäin upea, pitkä ja jopa menestyksekäs poliisiura, jossa hän pääpiirteittäin on toiminut tai työskennellyt väkivalta- ja järjestäytyneen rikollisuuden parissa, prostitoituihin kohdistuvien rikosten parissa ja ennen kaikkea ryöstöihin liittyvissä tapauksissa, eli sä oot toiminut, mikä sun virallinen titteli, ei tutkija, erikoisylikonstaappeli. Rikos, no niin. Ja sä oot niin sanotusti entinen poliisi, mutta nykyinen kirjailija, eli sä oot tehnyt muistelmakirjan sun erittäin mielenkiintoisista keisseistä, jossa olet ollut mukana työskennellyt, sekä myöskin kirjan nimeltä Rahan kahlitut, jossa kerrottaisi Suomessa työskentelevien prostituoitujen tai enemmänkin sanottuna heihin kohdistuneeseen rikoksiin liittyvissä tapauksissa. Mä oon käynyt nämä molemmat kirjat läpi ja tälleen suomalaisena normaalina kansalaisena, niin mulla ei ollut käsitystäkään, että tällaista kaikkea tapahtuu Suomessa. Niin kun tää sun ura, nää sun keissit, jos sä oot ollut mukana, niin mä olin ihan koko ajan sellainen, että onko tää oikeasti totta? Että tää on hurjaa, oikein leffameininkiä, pankkiryöstejä ja kaikkea, että sulla on ollut melkoinen niin kuin ura oikeasti ja jännittäviä tilanteita ja tapahtumia ollut, joita käydään läpi tässä, mutta mistä sun kiinnostus heräs ryhtyä poliisiksi? Olitko aina lapsena, leikitsä poliisia rosvoa lapsena ja sitten olisit sitä oikeassakin elämässä vielä aikuisena vai mistä sulla syntyi semmoinen mielenkiinto ryhtyä poliisiksi? Sanotaan, että se nyt on, jokainen skidi pienenä on halunnut joko rankkariksi tai sitten bollariksi. Se on kai se lasten tämmöinen unelma. Tosi mun faijahan on myöskin työskentelin bollarina, mutta kyllä se ihan nuorena mä oon ajatellut sitä asiaa. Mä olin 12 vanha, kun mä perustin
mun koulukaverin kanssa. Meillä oli yksityisetsivä toimisto 12-vuotiaana. Mutta se ei kyllä menestynyt kauhean hyvin. Mä sanoin, että se oli aika lyhyt projekti. Mutta sitten seuraava vaihe mun elämässä oli vähän semmoinen, että kun kaikki nuoret mä pitää kokeilla vähän elämää, mitä pitää tehdä. Mä olin semmoinen pari vuotta vähän Hunningolla. Eli mä oon stadiallinen kundi ja asun siellä Maunulassa. Niin... Ja vieron lapsikaiken lisäksi, niin sitten vähän tota, niin tuli, voisiko sanoa, että hengailtu väärisen jengissä parisen vuotta. Ja, minkä ikäisenä tämä oli? Heilutti asemilla ja mä olin 14-16. Joo. Ja hengailtiin asemalla, tapeltiin siellä ja tehtiin tyhmyyksiä. Mun onni oli se, että mä en lähtenyt mihinkään, voisiko sanoa, kunnon rikoksiin mukaan. Et niin mä aina sanoin, että joko mä olin kauhean fiksu, tai sitten mä olin helvetin paskaohossa. Ne oli kaksi vaihtoehtoa, mutta mä en koskaan lähtenyt sitten tämmöisiin kunnon rikoksiin. Että sulle emme saa tappelunujakkaa tämmöistä. Mutta sitten siellä kävi tämmöinen nuorisohjaaja asemalla pyöri, ja sitten se otti meitä korvista ja sanoi, että lopettakaa, että menkää urheilemaan sitten. Ja meistä lähti muutama kaveri sitten, että mä aloin sitten judoille ja punttiin nostaa sitten siinä. Ja meitä oli pari, kun lähdettiin pois sieltä sitten mun tästä ydinporukasta. Ja se oli ihan hyvä, että pääsi sieltä pois. Et muuten voisi olla, että mä olisin kirjoittanut kirjan elämäni vankilassa joku vastaava. Niin. Urheilu ja rutiinit piilisut poissa huonolta polulta. Teit sä pitkäänkin sitten judoa ja bodausta, käydään vähän niin kuin läpi urheilutausta vielä niin kuin ennen kuin siirrytään se uraa sitten, että mitä sä urheilit muuten? Judo treenasi aika pitkään, eli mä lopetin judoa, sitten mä muita lajeja treenasin, mutta mä vielä isä oli 38 vuotta, niin kävin muutaman kisana tuossa, ja sitten punttikoille lähinnä voimannostumme kilpailin, kävin muutama S-tason kisan kävin nosteen silloin nuorena, ja niin se oli se, oikeastaan se oli hyvä, että tuli se urheilu mukaan siinä, että se pysyi, piti pois sieltä. Millaista poliisikoulussa oli sun aikana? Onko sulta sieltä jotain semmoisia erityisiä muistoja? Ja onko se muuttunut paljon nykypäivää? Oletko sä tietoinen siitä? Onhan se muuttunut aika paljon. Että siihen aikaan tietenkin niin, poliisikoulu kesti, se ensimmäinen osa kesti 6 kuukautta. Ja sitten oltiin pari vuotta töissä ja sen jälkeen oli 8 kuukauden tämmöinen jatkokoulutus sitten oltiin tavallaan. Mutta me oltiin jo 6 kuukauden jälkeen, me oltiin siis ihan pollareita jo. Se kuulostaa aika hurjalle. No kyllä se pakko myöntää, kun tänä päivänä se on, eikö se joku 2,5 vuotta kestä tämän päivän koulutus. Me oltiin tosi fiksuja sitten varmasti, kun opittiin niin paljon asioita niin lyhyessä ajassa. Mutta toki joo, se oli aika lyhyt se koulutus ja tänä päivänä se on erilainen. Se ei voi verrata keskenään tietenkään koulutukset. Sanotaisin mahdotonta. No joo, mutta sitten taas jos vaikka vertaisi armeijaan, niin kyllä me käydään armeijakin aika nopeasti ja sitten aletaan rintamalle tarvittaessa teissä. Ja siihen hommaakin riittää pieni koulutus, niin sinänsä ehkä poliisittu. Mutta poliisikoulutuksessa taas niin on ehkä sit pitäisi olla semmoista niin eettisyyttä ja tämän kaltaista. Et oliko siinä tarkat testit teillä niin psyykkisesti sun muuta, että katsotte, että onko tämä ihan niin päästään selvä? Kyllä mä veikkaan, että tänä päivänä varmasti niin testit on kehittynyt valtavasti, on erilaisia. Silloin kun mä oon käynyt sen poliisikoulun, niin maailma oli erilainen ja tietenkin ihmiset oli erilaisia ja ihmisten mielipiteet oli ehkä vähän radikaalisimpi, mitä tänä päivänä sallitaan. Että se koulutus menee aina sen mukaan, miten yhteiskunta kehittyy. Ja sehän on hyvä tietenkin se, että se kehitys menee sen mukaan, miten yhteiskunta kehittyy. Ollaan samalla ajettu maailmalla kuitenkin. Aluksi, kun sä aloitit uras poliisina, sä olit ihan peruspoliisi, mutta sitten aika nopeasti sä aloit siirtyä noihin rikostutkintapuoliin, niin miten tämä siirtymä tapahtui? Kävikö siinä jotain herättävää tekijää tai saiko se niinku valita? Miksi sä valitsit just ton polun? Mähän olin henkeä veren järjestyspoliisi kaveri, kun mä tulin, koska mun mielestä se oli ainoa oikea poliisi. Tuo oli virkapukoinen poliisi, mikä ajoi keikkaa. Se oli tietenkin mun mielipide. Ja mä olen edelleenkin samaa mieltä, että jokainen poliisi pitäisi aloittaa työnsä virkapukuisena, olla siellä jonkin aikaa, koska se on työ, mikä opettaa ihmisten kanssa oleminen. Sähän tapaa vuoron aikana erityyppisiä ihmisiä, erilaisia tilanteita sä etukäteen et pysty edes valmistautumaan joka tehtävään niin hyvin, että se vuoron aikana voi olla niin erilaisia, tai se rikospoliisissa, niin se on huomattavasti suppeampi se työkuva, eli siellä pystyy
eri tavalla tietenkin valmistautua, mutta toki niin mä olin sen järjestyspoliisin 3-4 vuoden jälkeen, niin mä alkoin kiinnostaa rikospoliisityö sen takia, että mä olisin nähdä, että mitä se jutut etenee sitten, kun siviilipukuiset miehet tulee sinne paikan päälle, niin miten juttu etenee. Nyt mä näen vaan sen alkutilanteen, koskaan mitä se sitten päätyy, ja sitten mä ajattelin, että nyt on aika sitten vaihtaa paikkaa ja katsella sitten, miten se, miltä se näyttää sitten, kun siviilikledut päällä. Joo, tässä sun muistelmakirjassa Kovat kadut, niin sä tulet ainakin esiin ja näet, niin kuin sen, sit saa jo, sit kirja saa tosi hyvin semmoista tietynlaisia persoonallisuuspiirteitä susta. Sen takia musta tuntuu jo, että mä jollain tapaa tunnen sut, kun mä oon lukenut nää sun kirjat, niin sä tuut esiin todella varmana ja jopa rohkeana ihmisenä näissä tilanteissa. Sä tuut niihin, siellä on vastassa vaikka millaista henkilöä, ja sä et ainakaan demonstroi pelkoa näissä teoksissa, mutta onko tällainen niin kuin tällainen rohkeus, niin onko se aina ollut osa sua vai kehittyykö se siinä sitten vuosien varrella? Mistä semmoinen niin kuin on periytynyt? Onko siellä niin kuin judotausta ja sä oot käynyt treenaamassa ja sulla on niin kuin itsevarmuutta siitä vai luotit sä vaan siihen, että virkkamerkki ja sä oot poliisi ja poliisille ei vittuilla vai miten semmoinen niin kuin rohkeus susta on niin kuin puskunut esiin, koska ei kaikista ihmisistä ole tuollaisen työhön? Sanotaan, että kyllä se lähtökohta mulla on tietenkin pakko myöntää, että tietenkin mun lapsuuskin on vähän kasvattunut, mutta toki mä oon joutunut ottaa itsestäni huolta aika nuorena, tietenkin faija ja rutmutsista ja ei ollut isä talossa, niin mä olisin joutunut tietenkin vähän sitä miehyyttä hakea muualta, sitä esimerkkiä, ja sit mä oon muuttanut nuorena kotoa poiskin sitten ja ottanut itsestäni huolta, ja kyllä se taas poliisina, kun mä oon aloittanut, kyllä mun lähtökohta oli se, että kun mä oon poliisi, niin ihmiset pitää luottaa poliisiin. Poliisi tulee paikalle, niin silloin ihmiset pitää myöskin luottaa, että poliisi pystyy hoitamaan sen asian. Se oli se lähtökohta mulla. Poliisia ei perännyt tilanteeseen enää siinä vaiheessa, että poliisin pitää pystyä suorittamaan. Tämä oli mun ajattelumaailma siinä mielessä. Ja sitten varmasti se, tietenkin kaikki nämä urheilutaustat, tuohan se semmoista varmuutta tietenkin myöskin. Se on fakta, että tietenkin kun urheilijat ovat hyvässä kunnossa, niin sehän tuo semmoista itsevarmuutta. Se on selkeä asia, mutta kyllä se on vähän semmoinen synnynnäinenkin luonne ihmisillä, että sä uskallat ottaa sitä vastuuta ja uskallat olla vahva siinä tilanteessa, eikä perääntyä. Et sehän on se muista tärkein siinä tilanteessa, että sä osoitat sille toiselle, että asia nyt viedään läpi jollakin tavalla. Että ei muuta vaihtoehtoja kuin sitten noudattaa, mitä mä sanon. Ennen sitten toisinpäin, sä oot ollut rohkea, mutta missä tilanteessa sua eniten pelotti? Ja jos sä sanot, että sä et ikinä pelännyt, niin mä en usko sua, kukaan ei usko sua. Pelko on tervettä, kaikki pelkää jotain. Niin milloin sä pelkäsit sun työssä? Sanotaan, että se pelko on semmoinen kaksipiippunen juttu, mikä sana pelko on. Siinä sä oot oikeassa kyllä, että jos joku väittää, että en ole koskaan pelännyt elämän aikana jotakin, niin sehän on silloin ihan fuulaa, mitä puhutaan. Tietkin ihmiset pelkää. Sitten on taas erittäin pelon hallintona eri asia, pystytkö sä hallitsemaan sitä pelkoa, se on eri asia täysin. Ja on ollut tilanteita toki töissä, missä kaveri otettiin kiinni asiakaveriin, ja mä vähän hölmöin itse siinä, että mä menin yksin sinne portaaseen taristaakseen sitä, tavallaan sitä asunut, missä se on ja miten se on lukitukset. Ja se tuli mua vastaan ja se oli sekaisin kuin käkikello. Ja siinä portaassa tuli sitten semmoinen pikku erimielisyys, otti asian esille ja viritti asian. Ja sillä tuli onneksi vino syötty sinne aseeseen. Niin on semmoinen tilanne, että jokainen säikähtää. Se on ihan selkeä asia. Että tulee semmoinen tilanne, että hops, loppuksi tähän nyt asia. Mutta sitten taas on eri, että sä pystyt hallinnoista pelkoa, se on eri asia sitten se. Mutta toki onhan se paska tilanne, kun näkee, että toisella on asekeen, se virittää sen. Niin tietää, että se onnistuu, se ampuu todennäköisesti, mahdollisesti. Mutta onneksi tuli vino syötty, niin se tilanne lauki siihen. Aleks, mä en kuullut, mitä sanoit, että se... Onneksi tuli vino syötty aseeseen sille kaverille. Vino syötty? Joo, eli se aseen patruna ja jumi siihen Ai. Siinä on kuulostaa niin kohtalolla jo, niin kuin, että jotain suurempaa tuli siihen tilanteeseen väliin. No sitten on toinen tässä uran loppuvaiheessa. Oli tämmöinen kaveri,
yhtä sekainen jengiläinen, sekainen kuin käkikello oli piilottanut käsigranaatin tuolin sinne jousen väliin. Siis ei meitä varten, vaan sekasin ja ottanut sokan irti ja unohtanut laittaa takaisin. Ja se oli jousen välissä kiinni se käsigranaatti siinä. Ja mä sitä tuolia heittelin pari kertaa ylös alas, kun mä huomasin, että siinä on jotakin ylimääräistä tavaraa. Niin kyllä silloin voi sanoa, että tuli semmoinen pikku hetki semmoinen, että holy shit, mitä nyt mutta näillä ei voi mitään. Kyllähän se tavallaan tulee pelko, että mitä jos toi tipahtaa ja räjähtää, niin jokainen tietää, mitä tapahtuu. Kyllä. Mutta se on se pelon hallinta sitten aivan eri asia, että sen pystyy taas omalla tavalla varmasti jotkut klaaraa sen paremmin, jotkut ei klaaraa sitä. Joo. Joo, toi on, joo, varsinkin jälkeenpäin, kun miettii, että tässä olisi voinut lähteä henki, niin se varmasti pistää hetken aikaa niin kuin miettimään ja pysyä. Ehkä vähän niin kuin jarruttaa pikkusen menoa, että okei, otetaan se ihan rauhassa, että ei nyt hätkäällä enää. Että... Joo, ne on ne jälkitilanteet ja se tilanteen aika. Sä oot oikein se tilanteen aika, mutta se jälkeenpäin kun ymmärtää, että jos toi olisi tippunut, niin siinä on 5 sekuntia aikaa. Ja jokainen ymmärtää, että 5 sekuntia aika lyhyt aika, että siinä ei muuta kuin kerran pierrasta se on sinne. Viimeinen pieru vielä. Niin. Miten sun mielessä, kun on Suomen lainsäädännössä ja rangaistuksissa, niin on joitain semmoisia todella lieviä rangaistuksia monien ihmisten mielestä, niin kun sä oot nähnyt enemmän, niin kun, mitä se rikos on mahdollisesti aiheuttanut, millaisia tunteita se on aiheuttanut johonkin toisiin ulkopuolisiin ihmisiin tai rikoksiin kohdistuviin, niin onko sun mielestä Suomessa nämä rangaistukset niin kuin liian lieviä ja oikeudenmukaisia, vai pitäisikö ne sun mielestä olla niin kuin vahvempia? Tämä on semmoinen ikuinen kysymys, missä varmasti aina keskustellaan, onko tämmöinen rangaistuspelote, onko kova rangaistus lopettaakseen rikollisuuden. Mun mielestä sehän ei ole koskaan missään maassa onnistunut. Olkoon sitten vaikka kuolematuomiokin, eihän se poista rikollisuutta koskaan, sehän on fakta. Mun mielestä pitää jutella siinä, että se rikoshan pitää olla suhteessa teko aina se tuomio myöskin. Mun mielestä Suomessa nämä rangaistukset tietenkin on jollakin tavalla ihan ok. Ehkä joissakin rikoksissa sanotaan, ehkä siinä sanotaan, kun puhutaan kovia väkivaltarikoksia, niin varsinkin jos annetaan elinkautistuomio ihmiselle, niin sitten on kuitenkin olemassa ihmisiä, mitkä kannattaisi miettiä 2 kertaa, että kannattaako laskea ulos sitä, koska jos ne uudistaa koko ajan esimerkiksi henkirikoksia. Ja ne selkeästi osoittaa yhteiskunnan, että ne ei ole valmiita noudattaa yhteiskunnan normeja ja sääntöjä. Niin siitä tulee se kysymys, että onko pakko laskea ihmistä ulos sitten. Norjassahan on se, että siellä esimerkiksi on se vuosi 21 vuotta on se maksimituomi, mutta sitten on 5 vuoden välein voidaan harkita, eli jos on semmoinen rikos. Mä viittaan Breivik esimerkiksi, niin sehän on 5 vuoden välein sitten, kun se on lusinut sen kakkuussa, niin sitten on 5 vuoden välein mietitään, että voidaanko sitä laskea ulos, niin onko se niin vaarainen yhteiskunnalle vielä. Eikä sitä ikinä voi laskea ulos. Niin, no mä veikkaan, että sillä kyllä kestää, niin sille herralle, kun se lasketaan mihinkään ulos. Niin. Et sen tempaus oli sen verran kova kuitenkin. Mä en todellakaan saisi naura, toi sama tempaus oli kova, mä nauran tuolle, toi on ihan sairasta, mitä se ihminen teki, että on, ja kyllä näitä on olemassa Suomessakin semmoisia ihmisiä, jotka tosi uudistaa, tehnyt 3-4 henkirikosta, niin silloin pitää miettiä se asia, että onko se nyt järkevä laske. Mutta yleisesti, jos puhutaan ihminen jotenkin rikoksiin, niin kyllä mä edustan se, että jos ihminen on halua osoittaa, että se pystyy aloittaa elämän uudestaan, niin kyllähän se on kaiken järjen mukaan, että se kannattaa yrittää antaa mahdollisuuden. Kyllähän aina mahdollisuuksia pitää antaa ihmisille mun mielestä. Just tässä rahankahlitutkirjassa, jossa näihin niin kuin ihmiskauppaan kohdistuviin rikoksiin, niin mä tykkäsin tästä kirjasta ehkä enemmän kuin siitä sun Kovat kadut -kirjassa. Sen takia, koska näissä rahankahlitutkirjassa sä aloitit sen tarinan aina, että sä kerrot sen uhrin, eli sen prostituoidun tarina, mistä se tuli ja mikä hänen motiivit ja miten ne on saanut ihmisen ylipäätään niin kuin vangiksi ja tekemään sulle seksityötä, käytännössä jopa palkattaa, niin kuin, et mikä ikinä se motiivi olikaan, välillä se oli voodoo-kirous ja välillä se oli perheeseen kohdistuvaa uhkailua ja mitä ikinä. Ja
mä tykkäsin tästä kirjasta nimenomaan, kun siinä heti siinä, siinä on niin kuin monta tarinaa siinä kirjassa. Aina kun se tarina alkaa, se alkaa taustatiedolla sen uhriin liittyen. Ja vaikka se nyt on niin kuin prostitoitu ja näin, mutta se, sä tuut heti siinä kirjassa niin kuin sen uhrin puolelle. Ja sä vähän niin kuin toivot, että toivottavasti tämä selviää tästä tilanteesta, tämä uhri. Ja tätä kirjaa läpikäydessä nimenomaan siinä lopussa aina paljastuu, mitä siinä tapahtuu ja tuli rangaistus. Ja mun mielestä ne rikoksen tekijät, eli nämä parittajat, bordelin pitäjät, niin ne sai todella lieviä tuomioita. Ne on niin kuin vuosia jopa saattanut jotain ihmistä, käytännössä voisi käyttää sana kiduttanut tai hyötykäyttänyt. Siis, ja ne sai todella pieniä tuomioita jotkut siinä mun mielestä. Se on yhteiskuntahan on sen ratkaissut tämän asian sillä, että ne on päättänyt, mikä arvo siitä tämmöinen ihmisen myyminen on noin rangaistuksen mittauksessa. Ja se on päädytty siinä, noin esimerkiksi parituksessa 6 vuotta maksimi, mutta ne annetaan sieltä 3 ja 4 vuotta härskimille. Et tässä ennen kuin lähden eläkkeelle viimeinen keissi, niin romanialaiskeissi, niin siinä muun muassa yhdeltä naiselta vietiin yli 600 000 euroa rahaa. Mm. Yhdeltä naiselta, kaikki rahat. Niin, ja niillä oli liki 50 naista töissä, kukaan ei tiedä tarkkaan, mä veikkaan, yli 2 miljoonaa rikoshyöty, niin 3 vuotta päätekijä. Onhan se lievä tuomio, siitä on kiistatta, mutta se mä oppinut, että meillä on eduskunnan älykkäitä ihmisiä, jotka tätä lakia miettii ja säätää, niin se on heidän asia sitten päättää sen, jos ne katsoo, että on semmoinen rikos, missä annetaan lieviä tuomioita, niin sit mennään sen mukaan. Mun yksi kaveri sanoi joskus, me keskusteltiin näistä rikostuomioista ja vääryksistä ylipäätään, niin mun kaveri muotoili aika hyvin, kun mä sanoin, että pitäisi olla esimerkiksi kuolemantuomio niin kuin pahimpiin juttuihin, niin mun ystävä sanoi, että ei ole olemassa täysin pahaa ihmistä, vaan kaikille pahuudelle niillä on jonkinnäköinen trauma tai joku, joka on aiheuttanut niille pahaa ja ne heijastaa sen pahan eteenpäin. Ja sen takia ketään ihmistä ei saisi tavallaan tuomita, että sä oot paha ihminen. Että kukaan ei synny pahana. Niin uskotko sä, että tämmöiseen, koska sä oot nähnyt nyt tavallaan niin sanotusti pahoja ihmisiä, rikoksia ja näin, niin uskotko sä, että jotkut ihmiset on vaan läpi paskoja vai näet sä toivoa jokaisessa, niin kuin sä sanoit tuossa äsken aikaisemmin, että sun mielestä että onhan se hienoa, että jos joku pystyy osoittamaan, että hän on kelpuutettava yhteiskuntaan elämään, normaalia elämää taas, ja hän on korjannut tapansa näin, niin mitä mieltä sä oot tästä, että voiko jotkut ihmiset vaan olla täysin pahoja? Ja siinä sun kaveri kyllä oikeassa, että kun me synnytään, mehän synnytään kaikilla, kaikki me synnytään periaatteessa samalla lähtökohdilla, että me tullaan alastomana tänne maailmaan ja ne ekat sekunnit me ollaan ihan samalla viivalla. Sitten ajan mittaan, vuosien mittaan on erinäisiä syitä, miksi ihminen muuttuu sitten. Siinä on paljon, siinä voi olla geenissä esimerkiksi, voi olla geeniasioita, voi olla erilaisia psyykkisiä asioita, mitkä sairauksia, mitkä aiheuttaa nämä. Niin ihminen vaan valitsee väärän polun. Et se, joka ne ymmärtää, kun me kävellään, niin se meet vasemmalle ja kaikki on ok, meet oikealle, niin kusee kaikki nilkoille. Niin pitäisi olla tosi varovainen aina sanoa, että onko täysin läpi pasko ihmisiä. Toki onhan niitä ihmisiä, jotka jatkuvasti syyllistyy rikoksiin, mutta niillä monta kertaa on myöskin sitten psyykkisiä tämmöisiä ongelmia niillä henkilöillä. Mutta kyllä tuossa kuolematuomista mä oon vähän samaa mieltä kyllä, että mä en kyllä edusta sitä kuolematuomioa missään nimessä, koska sehän ei poista ongelmia. Tai paitsi se poistaa kyllä ongelmat tämän yhden henkilön osalta, ketään sitten telotetaan. Se ei kyllä tee uudestaan mitään rikoksia. Anteeksi, mä keskeytän. Ainut niin kuin ongelma, jonka mä näen, tai miksi mä niin kuin tällaista joskus on ajatellut itse, on se, että jos sitä ei voi vaan laskea pois, ja se on tehnyt jotain niin pahaa, ettei sille haluta antaa mitään viihdykettäkään enää elämään, mutta sitten me kuitenkin joudutaan ruokkia sitä. Että onko se nyt sitten sen arvosta, että me ruokitaan sitä ja ylläpidetään sitä lopun elämää vielä 50 vuotta mahdollisesti yhteiskunnalla, jos ei me nähdä sillä enää tavallaan arvoa tai mahdollisuutta vapauttaa sitä yhteiskuntaan. Niin tämmöisissä tapauksissa mä vaan mietin, että no kannattaako sitä nyt tuossa metallipurkissakaan pitää silakkana, tiedät sä, ja antaa sen sinne homehtua? Mä luulen, että on niitä aika vähän sellaisia, mitkä
miten yhteiskunta katsoo, että ne on täysin sellaisia, niitä ikinä voisi laskea ulos, niitä aika vähän. Ja miksi mä vähän kuolematuomioon on sitä vastaan, on se, että esimerkiksi Jenkessä on nyt käynyt ilmi muun muassa, että on ihmisiä, mitkä on telotettu, ilmennyt myöhemmin, että hops, että nyt kävi vähän huonosti, että ne olikin syyttömiä. Eli se on se aina se ongelma, että jos ihminen kiistää teon ja sitten tuomitaan vaikka näytön perusteella, niin siinä on aina se pieni riski olemassa, että se voi olla oikeasti syytä kuitenkin. Niin kuin Amerikassa on ollut joitakin juttuja, niin se ei ole koskaan aukotonta. Ja sitten, että siinä sitten tietenkin on se pieni riski, niin kuin on käynyt Jenkissäkin, että siellä on sitten telotettu jopa syyttömiä. Kävikö sun uralla sellaisia, että huomattiinkin jälkeenpäin, että hetkonen, tulikin lisää todistusaineistoja. Tämä olikin syytön. Ainakin yhden keissin mä muistan tuossa sun kirjasta oli, että joku valitti tuomiostaan vissiin hovioikeuteen ja sitten ne kumosi sen jonkun kautta. Mä muistan ihan tarkalleen, miten se meni, mutta joku tällainen keissi oli ainakin siinä. Joo, siis se pitää aina muistaa se, että kun me keissejä tehdään, niin käräjäoikeus voi tuomita ja hovi voi vapauttaa. Joo. Ja se on monta kertaa perustu siihen, että varsinkin jos ihminen kiistää teon ja se on pelkästään aihetodistuksilla tuomittu, niin eri oikeusasteilla on oikeus itse tehdä omat ratkaisut. Hyvä esimerkki on tämä Jari Aarnion asia tässä murhajutussa Ynsalmi, missä käräjäoikeus tuomitsi Aarnion elinkautiseen, katsoi, että riitti näyttöä ja hovi vapautti. Eli katsoit, että näyttö ei riitä kuitenkaan. Niin se on yleensä, kun puhutaan näytön tai arvioinnista, niin eri oikeusasteilla on sitten mahdollisuus itse arvioida vapaasti, että riittääkö se näyttö, että voidaan tuomita ihmistä. Niin näitä sattuu kyllä aika ajoin. Okei, no mennään sitten tuohon vähän. Tämä on vähän kiperämpi kysymys ehkä, mutta miten sun mielestä toi Jari Aarnion keissi, kun hän tuli esiin, että mihin kaikkeen hän olikin sekaantunut tuossa ja näin. Ja, se oli mun mielestä tälleen siviilinä, niin se oli aika semmoinen, niin kuin, no korruptiota vähän niin kuin tulee esiin. Ja semmoista, niin kuin sanoit, että sä aloitit tämän keskustelun tänään just sillä, että poliisin pitäisi aina luottaa. Ja sitten tuli heti sellainen, että joo, että ei, poliisi ei voikaan ihan täysin luottaa. Semmoinen niin iso juttu tuli esiin tavallaan siinä. Ja miten tällainen vaikutti teillä niin kuin poliisivoimiin, ilmapiiriin, keskusteluun, koska onhan toi niin kuin nolokeissi tavallaan sillä tavalla, niin että meidän tiimissä paljastui tällainen juttu tavallaan. Niin kuin, että miten siellä niin kuin poliisin voimien sisällä tavallaan tapahtui tämän esiin tullessa? No siellä aluksi tietenkin jengihän ei uskonut siihen asiaan ja otti Jarin puoltakin tietenkin, Aarnion puolta siinä. Eli pidettiin, että tämä on vainomista, KRP:n vainomista. Ja että tämä on ihan fuula tämä koko juttu, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja tämä on vaan kateutta ja muuta. Ja jengi oli sitä mieltä. Ja sitten tietenkin ajan mittaan, kun asioita sitten tutkittiin ja käräjöitiin, niin kyllä sitten varmasti jengi joutui ottaa kantaa uudestaan, että miten tässä on oikeasti tapahtunut loppupelissä. Ja valitettavasti siinähän sitten osa porukkaa veti sitä samaa linjaa loppuun asti sitten, eli puhui palturi oikeudessa Jarin puolesta, ja niitähän sitten pantiin vähän tuonne siviiliin läpämään. No jaa, tuosta mä en tiennytkään. Että näitä oli sitten, ja toihan on aihe, missä mä oon paljon jutellut tuosta, koska mä itse ollut siinä asiassa 12 kertaa muistaakseni käräjällä todistamassa eri asteissa ja kuulustelussa todistajana. Niin voin sanoa, että ajattelin, että 10 vuotta urasta meni, voinko sanoa, viimeiset 10 vuotta urasta niin meni tämän asian hoitamiseen, niin se muista ei ollut kauhean fiksu, että mä vielä eläkkeellä olen, sen kävin viimeiset kerrat salissa tämän takia. Niin muistan, että se olisi ollut fiksumpaa tehdä muuta hommaa kuin juosta siellä hoitajien työkauden hölmöyksiin. Mutta kyllä se fakto, että kyllä jokainen nyt ymmärtää sen, että Jarihan oli tehnyt virheitä ja mistä hän sitten sai tuomion tietenkin. Ja kyllä edelleenkin korruptoitunut poliisi on paha. Mä sanoin, että
Se on ihan sama, mikä se korruptio on, niin se ei kuulu virkamiesmaailmaan. Sähän oli tosi paljonkin, tai tosi paljon, aika paljon ainakin se kirjan perusteella sain käsityksen, että olit myös muiden maiden poliisien kanssa, teitte yhteistyötä eri keissien kanssa, joku rikollinen oli lähtenyt Suomesta Viroon, ja välillä Virossa olitte vähän selvittelemässä asioita sun muuta, niin kuinka paljon yhteistyötä te teitte muiden maiden poliisien kanssa? No kyllä aika paljon, varsinkin kun tämä on kansainvälistynyt rikollisuus, niin kyllä tuossa voi sanoa, että viimeiset 20 vuotta niin tuli rampattu kyllä ulkomailla aika paljon eri EU-maissa. Ja tietenkin Viro, mä lasken yksi päivä, että missä mä oon ollut työskennellyt Italia, Espanja, Ranskassa, Saksassa, Hollannissa, Englannissa, no Viro, Lietto, Latvia, kerran Venäjällä. Että kyllä siinä on noita maita ollut. Onko Suomen poliisi paljon Venäjän poliisin kanssa tekemisissä yhteistyössä? Mä veikkaan, että ennen oli, mutta tänä päivänä varmasti vähän heikommin mä luulen. Niin. Ennen kyllä siellä oli yhdysmies Pietarissa. Ja poliisin yhdysmies, niin kyllä se oli tärkeä kaveri siellä tietenkin. Että se toimi tuo yhteistyö, mutta tänä päivänä veikkaan, että se on pikkasen heikompaa nyt tällä hetkellä. Okei, niin se olikin mun seuraava kysymys, että onko tilanne muuttunut, niin sä kerkesitkin siihen vastaan. Mä luulen vähän, että se on vähän huonompaa. Entäs rajalla? Miten se Suomen ja Venäjän välinen yhteistyö rajalla? Et jengi liikkuu sitten läpi koko ajan, niin onko rajalla ihmiset sitten enemmän? No toi rajaviranomaiset on oma organisaatio täysin. Nehän on tavallaan poliisista irtaantunut sen oma organisaatio, niin mä en ihan tarkkaan tiedä. Toki on Rajan kanssa paljon tehnyt yhteistyötä kyllä, mutta nehän on se, mikä viranomainen, mikä hoitaa sen rajaliikenteen. Niin veikkaan, että ei se yhtään sen parempi kyllä ole tällä hetkellä. Joo. Mitä mieltä sä oot, kun on vankilassa on lomia, ja sitä mä en ole ikinä oikein ymmärtänyt, miten jos joku istuu vankeustuomioita, miten hänet voi päästä vaikka viikonloppuun lomille. Etenkin, ja tässä on kirjassakin, oli yksi tai jopa kaksi keissiä, kun ekoilla lomilla oleva äijä tapatti itsensä tai kuoli tehdessä jotain tyhmää auton ratissa, ja sitten siinä oli selvästi jotain aseitakin siellä autossa, että oltiin jo heti niin kuin tyhmällä polulla tekemässä jotain tyhmää, tai käyty tekemässä jotain tyhmää heti ekan lomalla. Niin mitä mieltä sä oot näistä niin kuin vankilalomista? No ne on ne vankilalomat, se on sellainen hieno etu, mitä nyt on annettu vangeille, ja en mäkään aina välttämättä ymmärrä, että mä muistan aikana semmoinen keissi, niin kaveri rösti pankin ekalla lomalla, ja sitten sai tuomion siitä ja alkoi lusia päin suurista lomalla ja ryösti uudestaan pankkiin seuraavalla lomalla. Niin mä en tiedä, eikö nyt vankilaviruset ihan ymmärrä. Nyt pitäisi tosiaan miettiä sitä asiaa, kun loma jakelee vankeusvangille. Et kyllä se tietenkin se rangaistus pitäisi lusia lähtökohtaisesti. Ja no lomata pitäisi olla sitten oikeasti vain erityistarvetta varten. Ei mikään tämmöinen automaattinen armeijan tyyppistä lomaa, että lomaputki on auki ja nyt päästään lomailemaan, niin mä en ihan välttämättä kyllä allekirjoita sitä, että se olisi, koska valitettavasti aika usein ne vaan tekee virheitä ja sanotaan, että nyt ei enää karatakaan vankilasta, vaan nyt lähdetään lomille ja jäädään lomalta palamatta sitten. Niin, se on paljon helpompaa. Niin. Siitä ei tule sanktiotakaan siitä, kun sä jäät lomalta palamatta. Oikeasti? Joo, se tuomio vaan pysyy, että sitten se jatkuu, kun se tulee takaisin. No tossa nyt ei mitään järkeä. No ei, siinä on mitään järkeä, vaan samaa mieltä. Okei, okay, eli aukkoja edelleen löytyy, tyhmiä porsareikiä, mitkä ehkä pitäisi vähän tsekkaa uudestaan. Sä oot työskennellyt paljon niin kuin näiden pankkirikosten ryöstöjen kanssa sekä sitten näihin ihmiskauppaan liittyviin. Ja me nyt kaikki voidaan olla samaa mieltä, että nämä on täysin kaksi eri rikoskategoria. Toinen on omaisuutta haetaan ja useasti pyritään siihen, että ei tapahdu ihmisvahinkoja, että koetetaan vaan varastaa valuutta ja parantaa omaa taloudellista tilannetta sillä. Kun taas tämä ihmiskauppa, niin siinä
käytetään toista ihmistä, satutetaan toista ihmistä ja näin, niin nämä rikoshenkilöt, kuinka paljon ne eroo ihmistyypistä, kuinka paljon sä huomasit, että okei, no tämä nyt on ryöstäjä, tämä nyt ei välttämättä ole niin vaarallinen, ja aina huomasit sä useasti, että tämä niinku ryöstöporka useasti on vähän samankaltaista niinku nössömpää, vai, ja sitten kun sä taas olit näiden niinku ihmiskauppaan liittyvien rikollisten kanssa, niin oliko ne useammin vaarallisempia, tai pitikö olla vähän vaaruillaan enemmän? Huomasit semmoista kategoriaeroa näiden kahden välillä? No kyllä mä pidin näitä ihmiskauppia pohjasakkana rikollismaailmassa. Eli kyllähän mä, jos nyt ei kannata ikinä ihanoida ketään rikollista, mutta jos verrataan, niin kyllä nämä, jotka tekee kovia ryöstöjä, yleensä ryöstöjä, niin ne on kuitenkin, katsotaan rikollismaailman eliteiksi. Ja kyllä mä sen näytän käyttää hyväkseen ihmisiä, myy niitä, niin ei ne kyllä kauhean korkealla asemalla ole kyllä siellä rikollismaailmassa, että kyllä ne alkaa olla sitä alempaa kastia. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että ei ne kyllä siinä korkeampaa kastia kyllä pääse. Oliko sun toimintatapa sitten, kun sä sanoit, että sä näet sitä alimpana kastina, niin oliko se niin kuin, olit, no en mä sano, että sä reidide päälle, mutta oliko se vähän semmoinen kuin, niin kuin sanoin kuvaamatonta silleen, niin kuin, että turha pyytää multa yhtään mitään kevennettyä, tiedätkö, että mä nyt niin kuin läksytys alkaa heti. No sanotaan, että ne ihmiset on niin erityyppisiä. Se on vaikea, varmasti ihmiset, jotka ei koskaan tavannut parittain, niin sitä luulee, että ne on tämmöisiä, mutta ne on oikeasti niin, ne on aika nössöjä kavereita loppupelissä, aika tämmöisiä pehmeitä. Huijareitahan ne on, nämä huijaa ihmisiä tekee asioita. Sehän on niin vahvuus, että pystyy sillä verbaalisella puhumalla saada alistaa. Ennen aikaa niin käytettiin fyysisiä keinoja ja muuta, että ihminen suostui, mutta tänä päivänä niin se on se puhelahe, mitä ratkaisi. Eli sä pystyt verbaalisesti kusettaa ihmistä, tekee asioita, lupaamaan, antamaan lupauksia ja saa ihmisen haltuun sillä perusteella. Ja se on, ne on siis kovia huijareitahan ne on siis. Yksi. Meillä on hyvä esimerkki, oli yksi keissi, missä kaveri otti moldovalaisia nuoria hyvänäköisiä naisia tänne duuniin Suomeen ja sitten se selitti niille, että se on noin 200 euroa per päivä, että te ansaitsette, kun te myytte seksiä, sovitaan 50-50, saatte 100 sen, mä otan 100 sen. Ja tytöt oli, että no, aika hyvä diili, jos ne painan kuukauden duuniin, se on 3 000 heillä rahaa ja siinä on Moldovassa oli semmoinen 400-500 euroa, oli, ei nyt puhutaan väärin, ei niinkään, se oli kuin 200 euroa kuukausipalkka. Johan se hirttää liksa niillä. Todellisuudessa naiset tienasi 1000-2000 per päivä, josta heidän osa oli 100 euroa. He loput otti parittaja. Niin sehän on kusetustahan, se on ihan puhtaasti. Siellä ei ne olisi lähtenyt tuommoisiin diiliin. Niin, se on kyllä järkyttäviä määriä rahaa, mitä se sitten on parittaja kyllä tienannut, niin huhhuh. No se tienasi vuodessa semmoinen 400 000, se tienasi itselleen. Se kaveri, tytöt, paino duunia täällä, 3 tyttöä, 4 tyttöä, nuorta naista paino duunia. Niin. Ja se teki semmoisen diilin, ja ei ne tytöt ollut mitään mahdollisuutta. Ne oli sopinut se, että 100 heille ja loput. Ja kelatkaa, jos olisi tiennyt tuon homman. Ja kelatkaa kuuntelet, että se on 400 000 pieniä seteleitä käteistä, ei pankkitilillä, ei mitään, tiedätkö, vaan se on niin kuin, sitä rahaa näyttää olevan sitä aika paljon kyllä sitten vähän joka paikassa. No silloin, kun me otettiin se kiinni, niin se tuli ulos just yhdestä asunnosta, se oli käynyt hakemaan muutaman päivän tai viikon kassan sieltä. Ja se oli parikin tonni oli mukana, se tuli ulos sieltä asunnosta. Eli eihän ne tytöt olisi lähtenyt, naiset lähtenyt tuohon diiliin, jos olisi tiennyt, että ne tienaa niin paljon tietenkään. Mutta ei niillä ole mitään tietoa Suomen tilanteesta, niin hyväksy sen takia sen. Et hyvät puhelahjat. Joo. Sulla oli tämä yksi iso rikosaalto, jossa oli useita ryöstöjä, ja sä sait sen kiinni, mä nyt en muista kaverin nimeä, ja sitten hän taisi saada 3 vuotta vankeutta, ja kun hän pääsi vankilasta pois, niin hän haastoi sut nyrkkeilymatsiin silloin. Joo, se oli Honda Liiga. Se oli Honda Liiga ja se oli ihan pikku tekijä Honda Liigassa. Se teki muutaman ison murron siellä ja se sai siitä sitten 3 vuotta vankeutta.
siitä hauskuudesta. Ja sä olit siinä se tavallaan se niin se lukit, mutta sillä ei ollut mitään, miksi se just sut valitsi? Sä olit se, joku nappasi sen kiinni ja sä nyt ajattelit, että saat se. Sen. Kyllä se oli vähän, että mä olin tavallaan päätutkija siinä koko keississä ja mä kuulustelin myöskin tuota herraa siinä mielessä. Ja se vaan tein närkästy, kun tuli tuomio. Hänen mielestä se oli, hän oli kuolematon, koskematon ja häntä ei voi tuomita ja tota niin. Hän nyt saisi 3 vuotta ja sitten se otti nokelle ja sitten haastoi mun nyrkkeilyottelua ja mä sitten ilmoitin, että kyllä se onnistuu, että sovitaan päivän aikaa. Ja niin sovittiin, mutta ei, sitten äijä soitti edellisenä päivänä, että jalkan paskana, että ei auta, huomenna on se huo hetki, että kun on ilmestynyt, mä oon siellä kyllä. Ja mä olin siellä, mutta ei ollut äijä. Oliko se paljon isompi kokoinen kuin sinä? Olisiko se ollut reilu ottelussa? Se oli mun kokoinen kaveri, mä naurattiin kun tilanne vaan siinä, että se oli niin absurdi, hauska juttu, että kaveri kuitenkin niin varmasti ikinä harrastanut mitään urheilua, kaiken lisäksi lähtee haastamaan, niin mä naurattiin vaan se koko tilanne. Sen takia mä sanoin sille, että huomenna se matsi, jos on missä kunnossa olet, että tuut sinne, kerran sä olet haasten heittänyt. Ja mun mielestä toihan on niinku, no mehän nauretaan tässä hymyillä, mutta toi on mun mielestä niinku oikein miesten välinen niinku, hito hyvä tyyli, että okei, no odotetaan nyrkkeilykehät, se ei mitään katutappelu, vaan meillä on tuossa hammassuot, hanskat, ja sitten otetaan niinku oikeasti vaikka erätauot sun muut, ja otetaan sitten, mäiskitään siinä sitten, ja selvitellään, jos on jotain hampaankolossa. Toi on niinku mun mielestä tosi aito tyyli ratkoa joku tommonen, no me leikittiin poliisia rosvoa, mä hävisin, mutta tulee hampaankolo tästä pääse vielä, niin toi on mun mielestä niinku aitoa meininkiä, ja mun mielestä tosi hauska vielä, että sä menitkin sinne, mutta ikävä nyt, kun ei sitten päästy loppuun asti. Niin mä oon aina pitänyt sen linjan, että mun siviilielämä ja mun työelämä on 2 eri elämää. Et muutama kerran on jotkut rikolliset on unohtanut tai sotkenut nämä mun 2 elämää toisinsa. Ja mä oon aina joutunut muistuttaa niitä, että se on aina fiksumpaa, että soitatte mulle, jos haluatte tavata, niin soitatte mulle, sovitaan jonnekin tapaamiset ja keskustellaan. Mutta mun siviilielämä ja mun kotiosoitteet, ne on semmoisia, mitkä ei kuulu teille kyllä lainkaan. Tai yleensä ei kannata tulla mun pihalle. Mä aina saan puhelimella kiinni, että soittaa, niin kyllä mä tuun tapaamisille, että ei mulla tapana väistellä jollakin asiaa, niin kyllä mä tuun juttelemaan. Niin. Onko sulla tarinaa tästä, että on sitten tultu kotipihalle käymään tai otettu muuten? On, mulla on eri jengiläisten kanssa ollut, tietenkin kun mä niiden kanssa paljon tehnyt töitä, niin pientä ollut, että on kerran käyty pihalla ja sitten on useamman kerran kerrottu osoitteet, missä mä asun ja näin päin. Ja viimeksi, kun oli oikeudessa, niin kysytti multa tämä jengipäällikön asiana, miksi mulla ei ole salaista osoitetta. Mä sitten kysyin, minkä takia mulla pitäisi olla salainen osoite, sen takia, kun mä olen poliisi, sen takia. Et mä sanoin, että ei ole tapana mulla, että mä piileskelen, mutta se pitää jokainen muistaa, että jos mun pihalle kävellään, niin sitten se vastaanotto voi ihan mikä tahansa siellä. Et yleensä mä kutsun ihmisiä, että jos joku tulee kutsumatta, niin sitten on olemassa sanktiota siitäkin sitten varmasti. Niin, vaan ollut siinä tiukkaa, että on 2 eri elämää, mutta kyllä tietenkin pitää muistaa aina, tietenkin jotkut sitten haluaa kokeilla sitä linjaa, mutta ei Suomessa kuitenkaan tapahdu, kyllä se on enemmän tuommoista uhomista ja tämmöistä kerrota, missä asut, se on lähinnä sillä tasolla se jää kuitenkin. No mä oon aina miettinyt, kun mä olin useamman vuoden vartijana itse ja järjestyksen valvojana töissä ja mulla oli semmoinen keissi, että mä olin ottanut näpistelijän kiinni kaupassa, oli ihan läpinarkkari siis, ja annoin poliisille sitten huostaa sitten sen kaverin. Ja meni 2 viikkoa, niin mä kävelin ihan vapaalla, vaan mä tulin kaupasta, mulla oli kauppakaasit kädessä. Ja sitten se mies, ja sillä oli varmaan 6 kaveria siinä, niin mä kävelin niiden ohi kadulla, ja sitten se tunnistaa, että hei, toi on se vartija, joka nappasi mut poliisille kiinni. Ja silloin mä mietin tätä, että ei hemmetti, että mä teen ihan paskaduunia pienellä palkalla ja nyt mä saatan saada siviilielämässä vielä turpaa, että sen takia, mitä mä oon joutunut tehdä työni puolesta. Niin mä aina mietin, että tapahtuuko tällaisia paljon poliiseilla, että joku tunnistaa siviilissä sen poliisin ja sitten tulee ongelmia. Ootko kuullut muuten työkollegoilta tämmöisiä tapauksia tai saako Suomessa poliisilla rauhassa? Kyllä tänä päivänä varsinkin, kun ihmiset kuvaa paljon. Tänä päivänä otetaan kännykällä kuvia tilanteista ja polareita kuvataan paljon ja sitten levitetään paskaa netissä ja näin päin. Se on aika yleistä ja sehän on yksi tapa tietenkin
kostaa tota, niin se on melkein pahempaa kuin että sä kävisit pihalle ja uhosit siellä. Että siellä sä näet sen kaverin, jota nenästä kiehetät sen menemään, mutta kun sun sitten joku video, paskavideo pyörii susta jossakin netissä, niin se on aina pahempi se asia. Että se on sitä tänä päivänä ehkä se, missä maalitetaan virkamiehen. Eikä se ole pelkästään virkamiehen, kyllä se voi olla ihan vaikka vartija tai mikä tahansa, niin halutaan tehdä kiusaa ihmisille. Se on vaan yleistynyt kauhean paljon ja muista se ei ole hyväksyttävää. Että olko sitten ovimies tai vartija tai poliisi tai mikä tahansa, mikä viranpuolesta joutuu tekemään duunia ja sitten aletaan kiusaa sitä, niin sehän ei ole tätä päivää. Et meillä oli tämä Mantaka-jengi, mikä semmoinen ulkomaalaistaustainen jengi, mitä me pantiin vankilaan pitkäksi ajaksi. Nehän oli sellaisia, nehän käytti paljon voimavaroja kiusaamaan näitä virkamiehiä. Ja tota, niin nimenomaan hankki osoitteita ja ilmoitti, missä te asutte. Yritti henkisesti kiusaa virkamiehistä varten. Ja nehän kävi myöskin, just, ne oli ne viimeisimmät, jotka mun osoitteekin hankkia. Virta oli siitä. Ja se on yksi tapa tietenkin painostaa virkamiehiä. Sitähän se on vaan. Joo. Saada virkamiehet väistämään ja jättää tekemättä asioita. Sä olit, tota, niin kuin mä sanoin, että vähän semmoista pientä persoonallisuutta mä oon saanut susta jo esille, kun kävin sun kirjat läpi. Ja mä en pysty olla koko ajan miettimättä, kun mä kävin sitä kirjaa läpi, kuinka sä vähän niin kuin leikit, kun sä teet töitä. Vähän niin kuin tuli semmoinen fiilis, että sä vähän niin kuin leikit poliisia rosvoa. Ja sit siinä yhdessä kuulustelussa sä tälle Markkasellekin vähän niin kuin, en mä nyt sano, että sä vittuilit, mutta vähän niin kuin heilautit jotain siinä sun lopussa jotain, että jos sä jäät kiinni, niin oppi virheestä. Tai sä sanoit jotain, että sun pitää olla parempi tuossa sun hommassa, että et sä jää kiinni, koska nyt sä, sä vähän niin kuin leikit tavallaan siinä, että sä tutkit ja otit selvää ja se, niin kuin, se on sulle niin kuin, vähän niin kuin peliä enemmänkin jopa. No, kyllä se on, että se rikosutkia on yksi tehtävä tietenkin, se on peliä ja kyllä pitää pystyä sanoa ihmisille vähän virnullakin niille hyvähenkisesti ja kyllä ammattirikollinen hyväksyy sen, koska nehän virnulee meillekin. Ja kyllä mullekin yksi rosso sanoi mulle, tai rikollinen sanoi mulle, kun olipas kentso, että sun homma, hänen homma on tehdä rikoksia ja olla yrittää jäämättä kiinni. Ja sun homma on yrittää selvittää niitä rikoksia, saada häntä vankilaan. Se on se työ, kun meillä kahdella. Eli ei hän tunnustaa sun. Se on sun tehtävä hakea näyttöä. Ja muista, se on just näin se menee. Tieten virnuuluu koko ajan, se kuuluu asiaan. Se ei yhtään pahaa mun mielestä. Ja tähän virnuiluun oli myös sun sellainen hauskoja kuulustelustrategioita. Sä saatot vaan välillä jäädä sinne kuulusteluhuoneeseen nukkumaan ja sit sä olet vaan silleen, että no herätä mut sitten, kun sulla on niinku halua puhua ja tunnistaa. Että niinku, mulla on aikaa tässä olla vaikka monta päivää tässä kuulustelukopissa sun kanssa. Että sulla oli tämmösiä erilaisia tapoja kuulusteluissa ja sä nimenomaan se kirjaskin sanoit, että sä vähän niinku nautit siitä kissahiirileikistä, että jos joku heti tunnisti kaiken, niin sä oot vähän silleen pettynyt, silleen, no mä luulin, että sä oot iso tekijä, ja mä joudun pelaa tällaista psykologista kuulustelupeliä 10 tuntia, ja saada sut vahingossa lipsauttamaan, ja niin kun, sit se oli yksi parhaimpi osi mun mielestä sun kirjaa, ne sun tyylit nimenomaan kuulustella ja saada esille näitä, niin oliko jotain semmosia mieleenpainuvia kuulusteluita, jossa sä niin kun omalla niin kun kuulustelutaidolla nimenomaan loistit ja sait sen tunnustamaan tekonsa parhaiten, mikä niin kuin tossa mä tein työni täydellisesti ja me saatiin kaikki selvitetty niin kuin just. No, kuulusteluhan perustuu monta kertaa. Mä en usko, että mitään tähtikuulustelut, mitkä pystyy jokaisen ihmisen saamaan puhumaan tunnustamaan. En usko siihen. Hyvä kuulustajan vahvuus, että se tietää asiat hyvin. Siellä on hyvä taustamateriaali tiedossa, kun se alkaa sen jutun tai sen pokan kuulustelee. Ja sehän on aina se vahvuus, kun puhutaan ammattirikollisesta. Sulla on niin paljon tietoa, että sä pystyt luomaan sellaisen kuvan sille kuultavalle, että tässä ei enää mitään muuta mahdollisuutta kuin yhteen suuntaan, eli tunnustaa. Se on. Ja sitten pitää aina muistaa myöskin, että monta kertaa rikollisilla on myöskin oma elämä, siviilielämä, ja niillä voi olla myöskin tarpeita saada hoitaa asioita ennen kuin joudutaan vankilaan. Ja monta kertaa hyvä tunnustus tulee, ja sanotaan, että on just se oikea hetki, milloin se ihminen jää kiinni, kun siviilielämä on siinä kunnossa, että se haluaisi hoitaa ne asiat kuntoon. Ja, se on niin monta osioa
kun puhutaan, miksi ihminen lähtee tunnustamaan. Ei voi sanoa, että kaikki tunnustaa noin vaan, vaan se on niin pienestä kiinni. Mutta kyllä se on sellainen uuvutustaktiikka. Tuossa kirja sanoi se Honda-liigan uuvutustaktiikka. Yhden päätekijän. Useita kuukausia mä toimin sen henkilökohtaisen avustajana. Joka päivä 7 kertaa viikossa olin toin ruoat ja veisi suihku ulkoilutukseen. Mä olin asunut työpaikan melkein. Kuitenkin oli perheellinen, joka ymmärtää, että se vähän nakertaa perheellä, jos sisä on koko ajan jossakin muualla. Mutta se palkittiin, että 2 kuukauden jälkeen sitten se tunnusti kaiken ja sai se 12 vuotta. Ja se oli semmoinen uuvutustaktiikka lähinnä, mistä puhuttiin. Joo. Tukholma syntyi, eli vangitsija alkoi olla sun kaveri jossakin vaiheessa. Mitä tarkoittaa, niin kun, no sä voit kertoa 2 vastausta tähän, lain nimissä ja sun nimissä, mitä tarkoittaa ammattirikollinen? Mitä se ero normirikollisesta? No, suurin osa meidän rikollista on taparikollisia, suurin osa. Ammattirikollinen on semmoinen ihminen, joka systemaattisesti, mun mielestä systemaattisesti tekee rikoksia saadakseen suurta taloudellista hyötyä, mutta samalla myöskin pystyy elämään ihan normaali elämää. Että ei ole semmoinen rapanisti tai semmoinen, että sen pitää joka päivä vääntää keikka. Hyvä esimerkiksi Ruotsissa olevat arvokulusryöstäjät esimerkiksi. Nehän, suurin osa niillä oli omia firmoja kaikki, teki duuni perheellisiä, ne pystyi elämään normaali elämää koko ajan siinä ohessa. Sittenkin kovia keikkoja siinä välissä. Eli silloin sä puhut ammattirikollisista, ne on valmiita ottaa kovia riskejä, kovia rikoksia, mistä saadaan suurta taloudellista hyötyä, niin se on ammattirikollinen. Sitten on taparikollinen, joka tekee rikoksia vaan, kun se on sen tapa. Ja mä veikkaan, että suurin osa meidän rikollista on taparikollisia. Sitten on nyt tämän päivän huumausainerikokset on vähän eri, että missä vedetään viivaa, että kuka on sitten taparikollinen, kuka on ammattimainen rikollinen. Se on vaikea vetää sen viivaa sitten siinä. Mutta kyllähän tietenkin tämän päivän huumebisnes on niin kova jo, jopa Suomessa ja niin ammattimaista, että kyllä ne, mitkä pyörii siinä, niin kyllä niitä voidaan laskea jo, voisiko sanoa, tämmöisen ammattirikollisiksi. Ne ei tee mitään muuta kuin sitä hommaa. Onko Suomessa paljon semmoisia, niin kuin, mikähän nyt oikein termi, liikata, kun se, niin kuin, no, rikollisliigoita ja niin kuin huumausaineliigoja, jotka pyörittää, vai onko suurin osa rikoksista nimenomaan näitä, niin kuin, pienempiä yksittäistekijöitä, johon ei joku yksittäinen henkilö, joka vaan tekee yksittäisesti, vai onko paljon semmoista niin kuin liigatoimintaa ja niin kuin pääpiirteittäin sun työ, oliko se enemmän nimenomaan näiden niin kuin isojen rinkien löytämistä? No, kyllä mä sanoin, että ennen aikaa oli enemmän kuin liigoja. Musta sanoin, että kun me puhutaan liigasta, mä silloin puhutaan jostakin tämmöisestä kiinteistä porukasta, joka tekee kiinteästi rikoksia kimpassa. Olko sitten huumeita mikä tahansa. Kyllä meiksi tämän päivän huumebisnes on varmasti, tai ei varmasti, vaan on muuttunut kovasti siinä. Eli meiksi moottoripyöräjengiläiset, niin ei ne enää sillä tavalla, niin kuin ennen jokainen jengi hankki itse huumeet maahan ja näin päin. Tänä päivänä se on enemmän semmoista yhteistyöprojekteja tehdä, eli sinun pitää liittoutua eri ihmisten tai ryhmien kanssa yhteen. Sitten on jotkut, kun tuottaa maahan isoja eri, ja sitten siellä on sitten XX-määrä ihmisiä, jotka ottaa sieltä sitten XX-määrä tavaraa. Sanotaan, että mä tuotan, vaikka mä olen tämmöinen maahan tuottaja, niin mä tuotan vaikka 500 kiloa marihuonaa maahan, niin sitten siellä voi olla helvet henkilöitä, bannilukset ja sitten muutama ulkomaalaisverkosto mukana sitten ottaa osa niistä tavaroista ja lähtee myymään niitä. Mutta ne ostaa suoraan multa, että mä olen tukkuri vaan, että mä tuotan maahan. Et mä en sotse tuo myyntiin. Mä saan sitten tukkuhommasta, mä saan rahat, kun mä tuotan sen. Et se on muuttunut aika paljon se tavalla sitä asiaa. Ja näitä tukkureita on aika paljon me veikkaana, jotka hoitaa vaan maahan tavaraa. Mutta sä, kuinka paljon sä olit huumausaineisiin liittyvissä jutuissa mukaan? Toki joo, näissä nämä rikosten tekijät tosi useasti käytti tai jotain huumausaineita, mitä milloinkin kräkkiä sun muuta. Mutta sun työssä sä enemmän olit näihin ihmiskauppoihin ja ryöstöihin liittyvissä jutuissa mukaan, mutta liittyykö niihin useasti tai oliko kaksi rikostoimintaa yhteydessä yhteen henkilöön useasti, että kuinka paljon sä sun uralla olit tekemisissä jotenkin isompien niin kuin huumausainekauppajuttujen kanssa, koska niitä ei käytetä tuossa kiireessä. Kyllä meillä oli silloin, kun me oltiin silloin
vuonna 2010-2014 esimerkiksi, kun oltiin niin tämä mun vetämä IR-ryhmä, oltiin huumeryhmän alaisuudessa, me oltiin samaa perhettä, niin silloin me hoidettiin paljon huumijuttuja, ihan siis isojakin huumijuttuja hoidettiin. Eli kyllä niitä on hoitanut, mutta mä en ole koskaan ollut huumetutkija siinä, mutta kyllä mä oon hoitanut isoja huumijuttuja mukana hoitamassa siinä mielessä. Mutta en ole koskaan ollut niin sanottu huumerikostutkija. Mutta siinä, että kun mä oon kuitenkin jengirikollisuutta tutkinut, niin sehän väkisinkin sitten joutuu myöskin tutkimaan näitä huumeisen juttuja. Sun kirjassa käytiin jonkin verran läpi näihin ryöstöihin niin kuin liittyviä ennaltaehkäiseviä tekijöitä. Et miten Suomessa miten te ylipäätään pystytte ennaltaehkäistä nimenomaan ryöstöjuttuja? Te tiesitte välillä, että oli tulossa joku tuttu porukka, niin te tiesitte sen, okei, lähdetään seuraamaan näitä, ja te seurasitte heitä ja saitte selville ja lähetitte tietoa, että seurakaa tätä autoa. Mutta miten muuten teillä oli sellaisia työkaluja ennaltaehkäistä nimenomaan isoja ryöstöjä? Koska ryöstö on vähän semmoinen vittumainen rikos siinä mielessä, että sehän on ryöstön suunnittelu, on laillista, tai se ei ole laitonta, eikö niin? Elikkä se muuttui vuonna 14, että se muuttui siihen, että se valmistunut rikos muuttui. Okay. Ennen sitä se oli laillista. Elikkä se tavallaan, 14. Se ongelma on tuossa nimenomaan se, että se pitää vähän niin kuin tapahtua se ryöstö, ennen kuin se tavallaan pääsitte sen päälle. Että te tulitte niin kuin paskaseen vessaan siivoamaan jälkeen, aano nyt tässä on taas joku tehnyt, että ette pysty niin kuin ennaltaehkäistä sitä, että se ei kerkeä päästä sinne vessaan tavallaan. Niin se, tai siis, joo, sehän pystyi sillä, että ei antanut tehdä, mutta silloin ei mikään rikos tapahtunut. Että se oli se ongelma, ja sen takia se laki muuttui nimenomaan sen Liedon arvotuskuljetusryöstön jälkeen, kun siinähän nimenomaan niin lähdettiin, että se on törkeästi yritys, kun ei laskettu se auto sinne alueelle, ja otettiin ryöstäjät kiinni, ja oikeus ja hovi hylkäsi sen. Eli katso, että siinä ei ole edes yritystä alkanut, koska se oli mahdollista saada yritystä käyntiin, koska auto ei päässyt sinne alueelle. Ja sen jälkeen sitten alettiin ajata se lakimuutosta kovasti. Ja se, sitten se tuli myöhemmin se laki, että törkeä ryöstö- ja valmistelurikos on sitten kriminalisoitu. Samaan aikaan tuli myöskin tämä törkeä henkeä terveyteen kohdistuvan rikoksen valmistelu. Oli myöskin kriminalisoitu, eli se valmisteluosa, se muuttui paljon myöhemmin sitten. Ja nyt on evätä estää tämän. Ja nythän pitää nimenomaan ajoissa estää ne rikokset. Ennen aikaa joutui pelaa siinä vähän rajamailla, missä vaiheessa puututtiin. Mutta mitä muita työkaluja teillä oli kuin telekuuntelu tai seuranta, tai joskus laitoitte jotain väijyjäkin johonkin paikkaan, kun te epäilitte, että saattaa tuohon kohteeseen tulla jotain, niin onko muita semmoisia työkaluja, mitä te pystytte käyttämään niin ennaltaehkäisemisessä? No siihen aikaan ei ollut paljon muita siihen aikaan. Toki telekuuntelut ja kaikki nämä, mutta nekin on vähän semmoisia, että miten, että sehän edellyttää tuon rikos tapahtunut vuoraan tai yritys. Että epäillään jostakin rikoksesta, että se telekuuntelun käyttely, vaikka televalvonta pystyy poliisilain perusteella käyttämään sen rikoksen estämiseksi, mutta silloin se perustuu pitkälti, että se pitää estää sen rikos, että sitä ei saa päästää tuonne edes, että se tulee sen liikkeen eteen, niin se vaan pitää estää sen kokonaan. Että se oli kinkkinen ja se oli vaikea, se oli monta kertaa se, että me väijyttiin ja otettiin ne kiinni sitten. Se oli se vanha-aikainen tapa, eikä nyt vanha-aikainen se tehti vielä 2013 samalla tavalla, eli oltiin perässä ja otettiin ne kiinni. Et se oli pitkä, nyt tänä päivänä paljon helpompaa kyllä monella tavalla. Voi käyttää tekniikkaa, kun laki antaa myöden. mä useasti tällä rahaan kahlitut kirjaa, mikä näihin henkirikoksiin tai prostituituihin liittyviin rikoksiin, niin sä oot joutunut olla todella paljon niin kuin prostitoitujen kanssa tekemisissä. Sä oot joutunut käydä näissä bordeleissa ja asuntoihin mennyt ja ottanut ihmisiä välillä kyytiin ja vienyt niitä paikkaa ja kuulustellut sun muuta, niin oliko koskaan semmoista niin kuin fiilistä sille, että god damn it, mä joudun näyttää naamaa nyt täälläkin, tiedät sä, että sä oot siviilipukuisena kuitenkin, sä meet paikkoihin. Ei ihmiset välttämättä ymmärrä, että sä oot poliisi, että sä oot virkatehtävistä. Tuliko sun koskaan semmoista, että ei hemmetti, että mä joudun nyt esittäytyä tämän pikkuhameisen tytön kanssa, mitähän noin kaikki ihmiset tuossa ajattelee nyt? Että kyllä ne välikin tuli semmoisia ilkeitä katsita ihmisiltä ja
Ja kyllä muutama tuli joku sanoa, että hyvin voisit muutakin tehdä. Se on ihan ymmärrettävää. Eikä siinä kannata kauhean paljon virkamerkkiä heiluttaa siinä sanoa. Se tuli, teki se tilanteen vielä pahemmaksi vaan. Ja tavallaan se tota niin. Mutta joo, kyllä mä lasken noin 4000 seksityöläistä mä oon suurin piirtein jututtanut urani aikana ja kuulustelua. Että jonkun verran on heidän kanssa keskustelua. No millaisia ihmisiä yleisesti on, niin kun, tietysti ihmisillä, jotka ei näitä kohdannut, niin on vain käsitys, mitä sä näet elokuvista. Se on yleensä se minihaame, verkkasukkahousut, jossain tien poskessa tulee auton ikkunalle. Millaisia ihmisiä yleisesti on prostituoidut? Onko ne jotkut vaan ihan tyytyväisiä siihen työhönsä ja tekee hyvää rahaa ja kaikki on ok? Onko ne ihan normaaleja ihmisiä, koulussa käyviä? Miten sä yleisesti voisit niin kun, tämmöisen... No, tämä on just semmoinen, se on hyvä ottaa esille, että tosiaan, niin nehän on ihan normaali ihmisiä, valtaosa näistä seksityöläisistä, ja varsinkin kun puhutaan ulkomaalaisista, niin on ihan normaali ihmisiä, ne nukkuu, syö, ne käy paskalla kusilla niin kuin kaikki me muut, ei ne mitään erilaisia, ne on täysin normaali ihmisiä, niillä on täysin normaali elämä omassa maailmassa, niillä voi olla perheitä, lapsia, mitä tahansa. Tämä on yksi tapa ansaita rahaa. Se voi olla, että omassa maassa ei ole töitä tai se palkkataso on niin alhainen, niin, ja sitten luodaan se kuva heille, että he voi ansaita tämän. Joku on luonut sen kuvan heille, lähtee sen takia tekemään tätä työtä. Kukaan heistä ei ole mitenkään ylpeitä tästä ammatista tietenkään. Se mä voin sanoa, että ei ne mikään tämmöinen, ja monihan ei kerro edes kotimaassa, mitä ne tekee, vaan ne on täällä sitten siivoina tai mikä tahansa. Eli sitä pyritään kaiken puolin salata jopa se kertomus, että minkä takia ne on täällä. Sitten kun puhutaan siihen vapaaehtoisuus tänä päivänä, ennen se oli vähän erilaista, kun oli rajat kiinni, piti olla viisumi ja kaikki. Silloin oli enemmän, voisiko sanoa, hallinnassa. Tänä päivänä, kun tämä vapaa matkustaminen on helppoa ja ihmiset osaa kieliä, netti voi toimia, kaikkia toimii netin kautta periaatteessa, niin tavallaan ne ihmiset... Harva pakotetaan enää töihin tälle alalle, sanotaan näin, että otetaan korvasta kiinni ja viedään. Sitten on eri asioita, minkä takia ihminen alkaa tekemään tätä töitä. Se voi olla, että ne on velkaa, niillä on lainoja tai talojen tilanne on huono ja niille tarjotaan tämä mahdollisuus. Että sä voit parantaa sitä taloudellista tilaa, joku käyttää tietenkin hyväksi sun huonoa tilannetta tietenkin siinä. Ja sitten ihminen lähtee tekemään tätä työtä. Se saa kyllä rahaa itse. Useimmiten se on se 50% sitten tämä parittaja ottaa ja nainen saa se 50%, mikä on iso raha taas heidän maassa, siis myöskin pitää muistaa se. Mutta semmoinen raaka alistaminen, raaka tämmöinen, se puuttuu, tai se on vähentynyt huomattavasti tänä päivänä, mutta se on kuitenkin aina pitää muistaa, se on ihmisiä, jotka käyttää hyväkseen näitä ihmisiä, naisia, jotka tätä töitä tekee. Ja nyt ei puhuta pelkää naisia, onhan meillä myöskin miespoliisia, seksitekijöitä, ulkomaalaisia, transseksuaaleja, tällaisia, mitkä samalla tavalla käytetään hyväkseen. Tarkennuksenne vielä ihmisille, eli seksin myyminen on Suomessa sallittu, eikö niin? Kyllä. Eli ongelmana kyllä tässä on nimenomaan parittaminen, ihminen myy toista ihmistä, ottaa rahaa välistä, käyttää käytännössä hyväkseen, uhkailee, kiristää, ei päästä välillä näitä ihmisiä edes pihalle omasta asunnosta, että sä oot nyt siinä asunnossa, ihmisiä tulee ja sä teet sen, minkä sä pyytää, ja ne ihmiset ei välttämättä edes näe niitä rahoja, vaan se parittaja on laskuttanut niille ja sinne saa vaan jotain rippeitä siitä, ja minkä takia nämä ihmiset suostuu tähän, niin kuin Kenneth sanoi ja kirjassakin kertoo paljon, niin niillä on erilaisia motiiveja. Niin kuin, tämä mun lempparitarina oli nimenomaan tämä voodoo-kirous, mitä tälle afrikkalaiselle naiselle oli uhattu, että hänet vietiin ihan seremoniaan sun muuta, ja sitten sen perukskeltajalla sanottiin, että jos et sä hoida velvollisuuttasi, niin tää kirous lankee sun päälle ja sun perheen päälle, ja pelkästään tällaisella motiivilla ne sai ihmisen lukkoon käytännössä, ja sit pystyi sitä hyötykäyttää ja tuottaa rahaa, ja näin, niin tota... Mehän nauretaan myydylle, se on tota, niin mielenkiintoinen, että kuka uskoo voodoo, mutta se on oikeasti, ne uskoo ihan täysin. Ja mä muutaman kerran, meillä on
Suomessa olemassa semmoinen pappi, mikä on paneutunut vyydymaailmaan. Ja se on ollut auttamassa meitä muutaman kerran, kun ihminen on aivan lukossa, kun hän ei pysty kertoa mitään asiasta, koska jos hän kertoo, niin vyydy iskee päälle, niin se pappi on sitten ollut apuna, tehnyt niitä puhdistamisen rituaaleja, että se on päässyt irti vyydystä. Että se on niin syvästi, vaikka me nauretaan, että kuka voi uskoa, mutta ne on oikeasti, ne on niin syvästi kiinni siinä, ne uskoo aivan oikeasti, että tämä on olemassa olen, ja heille käy jotenkin kalpeita tai omaisille, jos ne puhuu. Joo, kuinka paljon muuten näistä seksityöläisistä yleisesti, nyt puhutaan ei ihmisistä, jotka on joutunut parittamisen uhriksi, mutta ylipäätään seksityöläisistä, niin kuinka moni on suomalaisia, jotka asuu Suomessa? Kun sä puhut tosi paljon äsken, että ulkomailla tulee, että ulkomailla niillä on elämät normaalit, niin entä suomalaisia? Onhan meillä suomalaisiakin varmasti. On, tästä puhutaan aika ristiriitaisia kertomuksia, että miten paljon meillä on suomalaisia, mitä me lasketaan suomalaisiksi. Meillä on paljon Suomessa asuvia venäläisiä, virolaisia, jotka tekevät seksityötä, mutta on alkuperäisiä viro-venäläisiä esimerkiksi. Niin voidaanko ne laskea suomalaisiksi? Sen takia ne asuvat täällä Suomessa. Mutta jos puhutaan suomalaisiin, niin niitä on vaihtelevasti. Osa tekee enemmän, jotkut tekee vähemmän. Meillä on paljon opiskelijatyttöjä, jotka tekee nuoria naisia, tekee tätä työtä vaihtelevasti. Mutta se, mikä ero on suomalaisilla ja ulkomaalaisilla, on se, että suomalaisilla on, ne on tässä meidän sosiaalisessa turvaverkossa mukana jo, ne saa apua. Ne ei kuole nälkää, täällä on sosiaalinen etu, hyvä apu. Ja toiseksi ne tekee paljon vähemmän duunia, ne tekee muutama päivä viikossa töitä, vaan asiakasmäärät on aivan olemattomat suhteessa ulkomaalaisiin. Kun ne tulee tänne, ne painaa 24H sen ajan, kun ne on täällä. Ne ottaa asiakkaita vastaan, liukuu hiihen alla. Ennätys, mitä mä oon nähnyt, on 27 asiakasta vuorokaudessa. Ja tietää, että se on aika kova duuni silloin. Joo, se kyllä siihen Bepanthenille tulee käyttöön sen päivän jälkeen varmaan. Kyllä. Ne lasket 24 tuntia vuorokaudessa tunteja vaan, niin kyllä siellä vipinää käy. Ai saakeli. Alkaa vähän kiertää omiin paikkoihin. Keskimäärin asiakas on noin 18 minuuttia naisen vuonna. Keskimäärin se on ihan todettu. Ei se kauan nokka tuhise siinä sitten alkutoimintojen jälkeen. Onko mitään semmoisia todella hauskoja räkänaurutapauksia, tuleeko mieleen? Mulla tulee mieleen se, kun sä tässä kirjassa jahtasit sitä haraa ja kaveri juoksee, hyppäskö se ikkunasta vai parvekkeelta alas? Ja sä parvekkeelta alas ja sä sit hyppäsit sen perässä, kun olisit voinut kyllä alakauttakin vaan mennä portaita pihalle. Ja hyppäsit itsekin perässä parvekkeelta ja sulla meni polvi siinä rikkiin. Onks polvi nyt kunnossa jo? No se ei meitä se kunnossa, mutta se oli taas semmoinen tyypillinen, kun on se saalisvietti on kova. Ja sitten kun unohtaa kaiken, kun on kaveri siinä seisoo parvekkeen alla, se unohtuu täysin, mutta tietenkin siinä hässäkässä. Ja se olisi hyvin, hän olisi unohtaa sen kiinni, mutta tietenkin kun saalisvietti on 110, niin sitten mennään perässä tietenkin. Ja, se on tätä nuoren hölmöyttä, sanotaan näin päin. Miten se meni sitten? Sä hyppäsit perässä ja sitten lynkkä sitten. No sekin loukkaisi, harakin meni jalkapaskaksi ja sitten me lynkattiin peräkkäin siinä. Voisiko sanoa etana vauhti, niin kirja sanoi, että se ei ollut mitään tämmöistä USA Bolt-vauhtia, vaan me edettiin kyllä ihan etana vauhtia. Sitten mä kyllästyin siinä matkalla, että tämä ei nyt ole hauska. Mä otin asen esille ja sitten käskytin, että se pitää pysähtyä. Ja sitten se pysähtyi, mutta me oltiin lastentarhassa pihalla sillä hetkellä ja siellä oli vain lapsia pihalla. Se tuli pieni semmoinen eri vatitilanne, että ne lastentarhan tärit alkoi kerää lapsia kasaan ja meitä sisään sinne. Eikä me heti tajunnut, että me ollaan oikeasti lastentarhan pihalla. Mä olin niin vielä, niin se vietti niin kovaa mulla sillä hetkellä ja saada pankkiryöstäjä kiinni. Ja sitten mun kaveri tuli vielä ja sanoi, että pitäisikö soittaa tuonne hälytyskeskukseen. Täällä kohta vilisee poliisien veikkaan, kun heilutaan asiakas täällä pihalla. Niin. Käykö paljonkin tuommoisia? Sä sanot, että nuorella innolla. Minkä ikäinen sä olit tässä haran tapauksessa? No en mä nyt kauhean nuori ole, niin. Mitä se on tapahtunut 90, olemme yli 30. Niin, että se mikään kokematon ollut, eli tämmöisiäkin niinku vauhtisokeustilanteet käy ihan kokeneemmalla. Nimenomaan, kyllä, se on niin vauhtisokeus nimenomaan.
Että se on tota niin, kyllä noita vaan sattuu edelleenkin ihmisille, ei sille voi mitään. Ja kyllä ne on ihan typeri temppu lähtee hyppästi parvekkeet joku toisen perään, niin se on aivan järjettä. Ja tota niin, onneksi tänä päivänä toiminta poliisi on vähän lykkäämpi. Onko muita tommosia tosi hauskoja juttuja, mitkä jäi kirjaan laittamatta tai... Toi, sun kirjassa ei ollut niin paljon huumoria, että se huumori oli vähän sellaista rivien välistä, piti kaivaa sitä sun persoonallisuutta ulos just niissä haastattelutilanteissa ja noissa parvekkeelta hyppäämistilanteissa, mutta oliko muuten semmoisia niin kuin joku keissi, joka ei vaan niin kuin ikinä loppu naurattamasta? No se muista, me oltiin ihan mun kaveri, kun se oltiin sen aikaa rikospoliisi ajoi siviilipartio yöaikaa ja sieltä Risto Parti. Me oltiin Kontulassa ja sitten siellä nähtiin, että siellä on raiskaus meneillään. Siellä lastentarhataan siellä kerran, mutta yöaikaa. Ja se oli nainen makas selällä ja mies päällä ja nainen usapuu ihan hullun lailla. Ja todettiin, että tämä on selkeä, että nainen on kusessa ja ihmisten raiskaus meneillään. Hypätti ulos ja mun kaveri sitten, kun oli kuskana, hyppäsi, veti revolverin ja ampui kaksi kertaa ilmaa. Hänen mielestäni se on hyvä aloittaa tämmöisen tilanteen ampumalla ilmaa. Ja se loppu tuli se, että sekä tämä nainen, kun oli raiskattu, lähti eri suuntaan ja sitten tekijä lähti eri suuntaan. Ja eikä kumpakaan löytynyt sen jälkeen. Niin todettiin, että oli erittäin hyvin hoidettu. Me hoidettiin paikan päällä tämä asia. Niin. No, mitä se? Sitten vaan kysyin, että mikä järki oli ampua ilmaa. Mä sanoin, että pitää nyt ampua ilmaa, jos näkee rikokseen. Siis mitä te sitten, tuliko teille tuosta tämä sanktio? Miten te selitätte tuon tilanteen? Ei sijaakaan mitään. Maailma oli vähän erilainen. Että siinä jos paukuttiin ilmaa, niin ei sitten kukaan tänä päivänä niin joutuisi kirjoittaa 10 paperia varmasti, kun ampui ilmaa. Niin. Mutta tämä on tapahtunut huomioon 90-luvulle. Silloin oli vähän väljemmät nämä säännöt siihen aikaan. Niin. Tosi paljon on muuttunut nyt rikokset. Et ennen niin kuin, tähän sun aikaan nimenomaan, ei nyt voi sanoa tuon kulta-aika, mutta siis... Oikeat pankkiryöstöjä ja jahtaamista ja tämmöistä. Nyt rikokset on siirtynyt tosi paljon niin kuin internettiin, niin kuin, huijauksiin ja tämmöisiin. Niin, muuttuuko dramaattisestikin vielä sun uran loppuvaiheella sun uran toimintatavat? Muuttuuko ne sun mielestä vähän tylsemmiksi? Ei ole enää sitä kissahiirijahtamista niin paljon? Tai miten sä osaisit kuvailla niin kuin näiden sun työn muuttumista loppuvaiheella, kun tuli lisää internettiä ja muuta? Mä oon 2021 kesällä lähtenyt eläkkeelle. Kyllä se viimeiset vuodet niin muuttuu paljon. Tietenkin säädöksikin muuttuu. Miten poliisi voi toimia, miten saa toimia. Kaikki nämäkin muuttuu paljon. Eli kaikki nämä mun menetelmät, mitä silloin käytin kuulustuksen, niin ehkä ei ollut tätä päivää, sanotaan näin päin. Onko jotain, mitä sä et enää saisi tehdä, mitä sulla oli toimintatapoja siihen aikaan? Muuta kuin toi aseella ilmoina. Mä veikkaan tämmöisiä. Tämmöisiä eristyksiä, että 3 kuukautta, 20 ihminen on tavallaan, mä oon ainoa vartija siellä ja syötän juota, niin mä veikkasin, varmasti työaikalaki tulisi vastaan jossakin vaiheessa ja tämmöisiä ylipitkiä kuulusteluita, että ne on eri asioita, nyt on asianajat mukana kuulustelussa koko ajan ja että kyllä se aika muuttuu, kyllä se rikoksetkin muuttuu, kyllä siinä oikeassa, että paljon tapahtuu netissä rikoksia tehdään, isot rikokset, isot taloudelliset hyödyt tulee siitä. Myös sanon, että seuraava ikäpolvi, kun kirjoittaa True Crime-kirjoja, niin siellä kirjoitellaan varmasti aikakaudet, kun on tehty nettirikoksia, IT-rikoksia. Se on seuraava tämmöinen True Crime-kirjallisuus, koska se on se ykkösjuttu tänä päivänä. Te olette nimenomaan tämän Immun kanssa tehnytkin tämmöistä True Crime, millä nimikkeellä tämä nyt? Krimiarkisto. Krimiarkisto, niin oli. Niin, onko teillä Imun kanssa historiaa niin kuin ennen tätä kirjaa? Tai oletko töissä joutunut Imun kanssa missään tekemisessä? Tai? No, mähän oli vähän semmoinen cannonballin poliisi minä. Ja, eli mulla oli paljon cannonballin keissejä mulla hoidettavana. Ja mä olin vähän semmoinen, voisiko sanoa, vähän semmoinen iilimato heidän kyljessään. Ne oli aivan kypsiä. Immu oli silloin asekersantti. Ja ne kaikki suunnitteli mun päämenoksi. Niin kuin Immu itse kertonutkin, on kaikenlaisia. Mutta onneksi se oli niin paskahousi hengi siellä Cannonballissa, niin kuka uskaltoi lähteä toteuttamaan niitä ideoita. Niin se on ihan hyvä munkin mielestä. Mutta niin, mä en ole koskaan Immu juttu hoitanut, mutta mä oon siis tiennyt kyllä Immus koko ajan, kuka se on. Ja Joe Rotkun sen asiakirjassanttina.
Mutta se oli siinä asemassa, eihän sen tarvinnut tehdä mitään itse, vaan muuthan teki sitten nämä tyhmyydet. Joo, onko tämä Krimin arkisto, niin mistä sitä ihmiset pääsee kuuntelemaan? Se on YouTubessa. YouTubesta löytyy, millä nimikkeellä, Krimin arkisto vaan. Joo, Krimin arkisto, lyö vaikka Immu vaan, siinä Immu ja Kentsu, niin siinä tulee esille kaikki. Mä laitan kuuntelijoille linkin tähän description boxiin, että sieltä löytyy sitten, jos haluaa kuuntelemaan näitä tarinoita sitten lisää. Me aloitettiin silloin tammikuussa 2023, eli puolitoista vuotta sitten. Joo. Et se oli jo vahinko. Se oli vahinko, että mä olin vieraana Immun ja Kalen, toisen poliisin, mikä Immun kanssa tekee, niin mä olin vieraana heidän podcastissa. Ja sit siitä Immu innostui kyselle, että teekö mä hänen kanssaan. Mä olin vasta mieltä, että kukaan haluaa kuunnella höpinää. Ja sitten lähdin tekemään yhden ja sitten se oli onnistunut. Sitten me ollaan vaan tehty, että siinä on aika paljon katsojia ollut tai kuulijoita siinä. Ja sitten on vaan tehty sen takia niitä. Krimin arkistot. Nämä jaksot lopetetaan usein johonkin opetukseen. Olisiko sinulla meille tälle päivälle jotain opetusta nuorille liikkuu väärissä piirissä tai jotka ihonnoi rikollisuutta? Mä oon kyllä kaikille nuorille sanonut, että se pitää muistaa, että tekemällä rikoksia ei koskaan rikastu. Tai ei voi sanoa ei koskaan, mutta se on hölmön tapa yrittää rikastua. Ja se on aika lyhyt tietä se elämässä kuitenkin. Ja tässä meillä oli just oli semmoinen, puhuttiin Lähi-idän ihmisten tekemistä rikoksista Suomessa, eli arabitaustaisista, missä me otin esille, että meillä on Suomessa erittäin paljon hyviä Lähi-idästä kotoisuuden kamppailujen harrastajia, eri alan harrastajia, niin nämähän oli tehnyt ladun auki näille nuorille jo, että otettiin kanta, että jättäkää noita tyhmyydet, menkää urheilemaan, ihan sama mitä urheilet, nostatko punttia tai kamppailuita, mitä tahansa, jotakin järkevää, niin pysyt pois sieltä kadulta. Et se on mikään kovis, kun te olette 10 vastaan 1 kadulla potkitte. Ei se mikään kovus. Jos haluat olla action-mies ja kova mies, sit menet sinne kehään. Säätyön kanssa hanskat käteen ja saman kokoisia kavereita, sit sä oot kova. Siinä voi leikkiä sitä kovuutta osoittaa. Että kadulla heiluta ja sitten porukalla, niin se on se ehkä väärä tapa osoittaa sitä. Et mieluummin just urheilu, muistan hyvä niin se pelasti mua pois sieltä paskasta ja mä uskon, että se moni muukin nuori on pystynyt sieltä päästä pois sen urheilun kautta. Laji on se mikä laji tahansa, mutta tekee jotakin. Mä voin tosi paljon yhdistyä tuohon, kun mä oon niin entinen kilpakehorakentaja ja kun mä aloitin nuorena jopa 17-vuotiaana sillä, että mä niin kuin ohjelmallisesti söin koko ajan ja tein joka päivä tietyt rutiinit. Niin kun mäkin täytin 18, niin en mä mennyt edes baariin, vaan mä menin salille. Mä täytin 19, mä menin salille, en mä mennyt baariin, vaan mulla oli ne rutiinit, joita mä halusin toteuttaa ja noudattaa. Ja mä luulen, että se kehon rakennuskin, että jos mä olisin viettänyt semmoista villiä nuoruutta, että käydään vähän juhlimassa ja hölmöilemässä, niin mun elämä voisi olla ihan toisessa suunnassa. Pahimmillaan kanssa niin kuin elämä vankilasta kirjoittaa seuraavaksi. Että mullekin saattanut olla, että tietämättäänkin urheilu ja rutiinit on pitänyt, mutta tavallaan aika niin kuin paljon poissa huonolta teiltä, niin tuossa on kyllä tosi paljon pointtia. Yhden mä kyllä haluan vielä tähän kysyä. Sä sanoit äsken, että rikoksia tekemällä ei ikinä rikastu. Nyt huomio. Sun kirjassakin sä oot paljastanut, että joitakin keissejä ei vaan ikinä saatu selvitettyä. Kuinka paljon kyllä tällaisia valtavia, niin kun, sanotaan nyt niin kun leffatyylisiä ammattirikoksia, jos ollaan saatu joku jalokivikauppa, tiedätkö, keikattua ja puhutaan nyt niin kuin sadoista tuhannista tai jopa miljoonista euroista, niin kuinka paljon tämmöisiä sä kohtasit nimenomaan Suomessa? No, sanotaan, Suomessa niin me viitataan varmasti tähän pankkiryöstösarjaan, 5 pankkiryöstösarjaa, mistä yksi oli tämmöinen sanottu kakkuryöstö, ja 92-95 tapahtunut, ja se on kiistatta tämmöinen akilleskantapää mun uralla. Me ei koskaan saatu virallisesti se selvitetty. Sanotaan tämän päivän menetelmillä, mitä meillä on nyt käytössä, kaikki nämä DNA ja hienot muut asiat, niin oltaisiin varmasti selvitetty. Se jäi pimeäksi. Meillä on kuitenkin mun mielestä selkeä tieto, kuka tai ketkä sen on tehnyt. Jutut on vanhentunut tietenkin, että niistä ei enää voi tulla sanktiota eikä mitään.
Ja mä olin sitä mieltä, että jonakin päivänä mistään alas tämän henkilön kanssa juodaan kahvit ja keskustellaan sitä asiasta, kun ei enää mitään sanktiopelkoakaan ole siinä. Joo. Paljon tässä kakkuryöstössä ne kaiken kaikkiaan sai about kasaan. Onko teillä No, tarkkaa tietoa? ne sai silloin semmoinen 4 miljoonaa markkaa. Eikä iso raha siihen aikaan. 95 oli Mun iso mielestä raha, toi 4 ei kuulosta miljoonaa. niin isolta. Sä puhut 5 pankkiryöstöstä kuitenkin. Ja se on 5 kertaa joutu siinä oli suunnitelmallinen, iso suunnitelma ja kuitenkin, että no se toistuu aika paljon. Eikö tämä ollut se, kun toistuu se sama kaava vähän niin kuin? Joo, yksi yrityksen, siitä ei tullut mitään rahaa. Se osoitti kyllä kylmäpäisyyttä tämä ryöstä, että kun poliisi oli etuovella, niin se meni takaikkunasta pois sieltä. Että oli kylmäverinen kaveri, että yhtä hätkähtänyt, vaikka poliisi oli etuovella, niin se hiipi ulos takaoven kautta. Mutta se eka oli 2 miljoonaa sit kakkuryöstöstä. Sitten oli 2 keikkaa, oli semmoista vajaa 1 miljoonan keikkaa. Ja, et kyllä se ihan iso, jos miettii siihen aikaan pankkiryöstöä, että oli keskimäärin 30 000–60 000 markkaa oli keskimäärin pankkiryöstö saalis. Se oli se normaali saalis yhden kanssa siinä välillä. Että oli ne isoja siinä suhteessa. Joo, nykyään ei enää niin kuin pankkiryöstö ei kyllä niin kuin ihan tapahdu. Ei ei, meillä on viimeinen pankkiryöstö tapahtui vuonna 2013 muistaakseni. Nuori kaveri meni lapulla tuohon pankkiin ja ilmoitetaan ryöstö ja virkailija vinkkasi sitten sen pankinjohtajan paikalle, että katsoa nyt tätä lappua. Pankinjohtaja sanoi sille ryöstölle, että tämä on pikku ongelma, että pankissa on rahaa enää käteistä rahaa, että ei täältä saa käteistä rahaa. Ja ryöstö oli vielä se, että kyllä nyt pankissa on rahaa, niin että ei ole. Sitten se vei sen sinne holviin näyttöön, että kyllä nyt on tyhjä, että ei täällä ole rahaa enää pankissa. Ei tänne tulla. Ja niin se lähti sitten ulos sieltä vähän nokkaroikolla, että ei tullutkaan rahaa. Ja tuliko se tuomio? Se otettiin kyllä kiinni, mutta se jätettiin tuomitsematta ihan ymmärrettävästä syystä kyllä. Et muista, että jos se olisi saanut tuomio tuosta, niin se olisi ollut kyllä suuri vääryys. Okei. Onko ollut nyt vielä uran tai eläkkeelle siirtymisen jälkeen, niin onko ollut vaikea olla eläkkeellä? Onko elämä muuttunut paljon? Sä aloit nyt tekemään kirjoja, niin mikä sun objektiivi nyt on? Lähdetkö tekemään lisää kirjoja? Mä kyllä ota heti haltuun, jos tulee sulta lisää kirjoja vielä. No meillä on Immun kanssa, me kirjoitetaan yhtä kirjaa kimpassa tuossa ja sitten mulla on yksi dekkari, me kirjoitan vielä. Et kyllä mä sitten veikkaan, että sitten mä oon 5 kirjaa kirjoittanut, se riittää. Et meillä on kaikki podcastit ja muuta, niin eläkellä lähtö oli helppo mulla, koska mä oon jo suunnitellut ja mä oon aina ollut siinä mielessä ollut tiukka siinä, että mulla on aina, mä oon pitänyt siviileemään ja poliisielämän erillään, mulla on siviilikaverit aina ollut. Mä oon ollut kauhean tarkka, että mä en vapaa-aikana paljon pollarin kanssa liikkunut turhan takia. Se on nimittäin vaikea, kun sä oot 40 000 pollarina ja sit sun annat virkamerkin pois, niin sehän on tavallaan yksi sun identiteetti katoaa. Se on kiistaton asia, että kyllä se virkamerkki oli sellainen identiteetti sulla. Sehän katoaa, kun sä annat pois, eli sulla pitää olla toinen elämä silloin ja se oli mulla jo olemassa. Siviilielämä, siviilikaverit, siviiliharrastukset, mä käyn edelleenkin kuntosalilla ja mä oon aina käynyt siviilikuntosalilla just sen takia, että se pysyy, se tatsi siviili-ihmisten kanssa. Ja mulla oli se helppo, mutta se on varsin monilla on ongelma, varsin eläkkeelle lähtö, mä veikkaan, että jos ei mitään muuta elämää ole kuin se työ vaan, niin sit voi tulla ongelmia kyllä. Et kyllä se kannattaa aina miettiä, että työ ei, vaikka mulle työ vei paljon mun elämää, niin se on hyvä, että tämän nuoret ihmiset ei ole yhtä hulluja tekee töitä kuin me vanhat. No niin. Hei, sitten me ollaan kuultu susta paljon kovia juttuja ja kirjoja läpikäymällä oppii vielä lisää kenet susta, mutta sitten olisi vielä loppuun yksi iso kysymys, mikä tietenkin määrittää miehisyyden mitan. Eli paljon palohramilla on noussut penkistä? Mulla on penkki huono, 150, mä oon kisos ottanut. No, mutta maasta vetäjä kyykkää mä oon sitten taas. No paljon mave? Ne oli mulla. Paljon mave lähtenyt? Silloin mä oon kisos vetänyt 7-5-280. No niin. 7-5. 2-3, niin se on. Onko se, ei ihan 3, hetkinen. Ei ole. 75 kiloisessa. 7-5, on, niin. Ja 2,80. Niin, siis se mä kyykkäsin 2,5. Se on melkein 4 kertaa sun
elopäin. Se on mulla aina kyykky ja maasta, penkki mulla on. Mulla on sama, että otaks mä tai en, niin ei se mulla kehity. Joo. Mä en ole mikään penkkaaja, se on valitettava totuus vaan. No, meikäläinen on penkkaaja, mutta sit mave ja kyykky. No, kyykky kulkee, mutta maastaveto, kun mulla on sellaiset lyhyet T-rex-kädet, se on helppo nostaa penkkiä, kun liikerrat on lyhyt, mutta auto armeijassa, kun sä yrität tätä maasta, niin se liikerrat aika pitkä siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa. Kiitos. Mä oon vanha liitä, mä vedän aina ulkoa, ne vedät ulkokautta. Siis eli jalat kapea, niin kapea. Kapena, joo. Ei, mutta jos sä vedät sumonen, niin sehän on ihan homoseksuaalien touhu, ei sitä lähdetä. Joo, mun aikakaudella ei ollut, kun veli Kumpuni, joka veti sitä sumona, kaikki muut veti ulkoa. Joo. Kiitos Kentsu, tästä tuli tosi huikea jakso. Description boxista löytyy kriminarkiston linkkejä. Multa ehdoton suositus Kentsun kirjoille. Mä nimenomaan tykkäsin tuosta Rahan kahlitut -kirjasta, joka noihin prostituoituihin ja niihin heihin kohdistuviin rikoksiin liittyy enemmän. Mä tykkäsin tosi paljon ja tuutte oppimaan Kentsun hurjasta elämästä ja urasta enemmän niitä kautta. Eipä mitään. Naiset ja herrat, Kenneth Eriksson. Kiitos, että tuli kutsu. Se oli mukavaa.